Dino, henkilönostimen historia alkaa sieltä vuodesta 1974. Sen jälkeen ne ollaan keskitytty valmistamaan hinattavia henkilönostimia, että itse kulkevia henkilönostimia. Tuotanto oikeastaan alkaa meillä tuolta hitsaamosta, jonka jälkeen on sitten koneistus, pintakäsittely, kokoonpanon eri vaiheet ja tarkastus eri pisteissä. Haastavimpana meillä on ehkä tämä meidän rakenne, eli pyritään tekemään niin kevyitä kuin mahdollista näistä koneista. Se aiheuttaa sitä, että tulee paljon kotelorakenteita, vaikeita paikkoja hitsata kautta nähdä sinne. Ja sitten lisäksi on siirrytty käyttämään näitä erittäin lujia teräslaatuja, eli se hankaloittaa sitä tekemistä. Meiltä kiinnosti se nimenomaan, että sillä olisi meidän mahdollista nyt vastata tähän jäljitettävyystarpeeseen. Toki meitä kiinnostaa tietää, miten me hitsataan, pysytäänkö me hitsausohjeiden mukaisissa arvoissa, ja sen kaikki WeldEye tuo meille. Lisäksi tietysti tämä sähköinen pätevyyksien hallinta on iso juttu meille. Tulevaisuudessa yhä enemmän tärkeää on tämä hitsausparametrien seuranta, että pystytään sitä tuotantoa seuraamaan, niin se on kyllä se ehdottomasti se paras juttu ja eroaa niistä, mitä mä oon käyttänyt, että semmoista mahdollisuutta ei ennen tällä tasolla ole ollut. No kyllä itsellä se tehostaa ainakin työaikaa. Mä pystyn kopioimaan helposti hitsausohjeita, käyttää niitä pohjia. Et kun kerran sinne luo ne pohjat, niin niitä pystyy sitten niinku hyödyntämään. On paljon nopeampi tehdä hitsausohjeita, hitsaajan pätevyystodistuksia. Niinku, et se ainakin mun työaika on tehostanut ihan hirveästi. Sitä varten hankittiin tämä WeldEye-systeemi, että pystytään robottihitsauksen osia niinku jäljittämään. Ja sitten nähdään siinä, että hitsarilla on pätevyys ja sitten VPS toteutuu, mikä on tehty niin kuin menetelmäkoepohjalta. Eli DCM-boksista tieto siirtyy langattomasti sivin avulla ja siitä se menee sitten tänne WeldEye-ohjelmistoon se tieto. A7 MIG Welder on otettu käyttöön keväällä 2018. Odotukset oli totta kai kovat siinä mielessä, että saadaan hitsauksen laatu paranemaan, hitsausnopeutta saadaan lisää ja näin pienempää lämmöntuontia sun muuta, mikä meillä on tärkeä juttu. Se on yllättävän helppo ottaa käyttöön niin sanotusti, kun saadaan ne kanavat ja nämä saadaan luotua tietokonepohjaisella ohjelmistolla, mikä sitten taas helpottaa sitä säätämistä ja virittämistä ja uusien kanavien tekemistä sinne MIG Wellerille. Kempin kanssa jatkuu yhteistyö ihan niin kuin tähänkin asti, eli mennään samaa latua ja yhdessä kehitetään Dinoliftin hitsaustoimintaa.